Markkinaraadissa puhutaan tänään metsästä ja metsäteollisuudesta ja aiheesta ovat tulleet tänne keskustelemaan Metsäteollisuus ry:n toimitusjohtaja Timo Jaattinen, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ja Taalerin metsäsijoituksista vastaava johtaja Jyrki Ketola, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mutta ennen kuin mennään tähän itse pääaiheeseemme, niin mennään tähän alkuun muutama poiminta näistä viikon varren uutisotsikoista. Ja näistä ensimmäisenä tulee meille vastaan viikon luku, joka on 5,5 miljoonaa ja vähän yli. Nimittäin Tilastokeskus kertoi tuossa eilen, että Suomen väkiluku oli syyskuun lopussa 5 501 043. Ilman maahanmuuttoa Suomen väkiluku olisi kuitenkin laskenut, sillä meillä tammi-syyskuussa syntyi vain runsaat 40 000 lasta. Se on itseään syynä ihan pieni luku. Syntyykö Suomessa liian vähän lapsia? Mitä mieltä herrat ovat? Kyllä syntyy, ja tämä koskettaa erityisesti maaseutua, eli maaseudun autioituminen tulee kiihtymään. Eli siellä nuoret ikäluokat ovat aivan liian pieniä, siellä syntyvyys on pieni ja tulee vaikeuttamaan tulevaisuudessa myös metsätalouden työvoiman saantia. Aivan. Timo Jaattinen. Varmasti tässä tarvittaisiin tämän huoltosuhteen kannalta syntyvyyden nousua, maahanmuuttoa, mutta vähintään yhtä tärkeä on sitten, että jo olevassa oleva väestö saataisiin töihin. Ennen kaikkea yksityisen sektorin työpaikkoihin, niin sitten tätä julkistakin hyvinvointia olisi pitää rahoittaa. Just näin. No mennään toiseen, nimittäin viikon tuumaustauko tulee Tampereelta. Siellä kaupunginvaltuusto päätti maanantaina jättää ratikkapäätöksen vielä 8 viikoksi pöydälle. Miten mieltä herrat ovat, tarvitaanko Tampereen kokoisessa kaupungissa raitiotiejärjestelmää? Jyrki Ketola. Tässä on oikeastaan parasta se, että minun ei tarvitse tehdä tästä päätöstä. Joka tapauksessa siitä päätöksestä tullaan moittimaan. Timo Jaattinen, mitä mieltä ratikkapäätöksestä? No se on varmaan helsinkiläisen huono arvioida Tampereen tilannetta. Tamperelaiset varmaan itse tietää, onko siellä riittävästi joukkoja, että kannattaako rakentaa uusi joukkoliikennejärjestelmä. Näin. Mennään sitten viimeiseen poimintaan, joka on viikon ministerivalinta, nimittäin pääministeri Juha Sipilä on luvannut kertoa huomenna torstaina, kenestä tulee uusi elinkeinoministeri. Julkisuudessa on veikkailtu esimerkiksi valtiosihteeri Paula Lehtomäkeä ja varapuhemies Mauri Pekkarista, mutta hyvät herrat, minkälaista ministeriä, nimenomaan elinkeinoministeriä, Suomeen nyt tarvittaisiin? Timo Jaatinen. No en nyt nimistä ota sen kummemmin kantaa, mutta kyllä olennaista on, että meillä on sellainen elinkeinoministeri, joka ymmärtää tämän Suomen elinkeinoelämän haasteet kokonaisuudessaan. Me tarvitaan Suomeen toisaalta elinkeinoelämän uudistamista, mutta vähintään yhtä tärkeää on, että me pidetään huoli jo Suomessa olevan elinkeinoelämän toimintaedellytyksistä ja kilpailukyvystä. Tämä on tämmöinen sekä että tilanne, että pitää olla hyvin laaja-alainen ja tätä kokonaisuutta ymmärtävä ministeri. Kyllä. Joo, aivan samaa mieltä. Oikeastaan vielä siihen pieni täydennys. Henkilön pitäisi olla poliittisesti tällä hetkellä riittävän vahva kyetäkseen ajamaan näitä asioita, ettei käy sillä lailla, että asiat vain vellovat ja odottavat ratkaisua. Näin, no sen näemme sitten mahdollisesti huomenna. Mutta mennään nyt sitten seuraavaksi tähän meidän pääaiheeseemme, eli metsään ja metsäteollisuuteen. Ja eilen kaksi Suomen suurinta metsäyhtiötä, UPM ja Stora Enso, kertovat kumpikin odotuksia paremmasta tuloksesta heinä-syyskuun osalta. Mistä tämä yhtiöiden parempi menestyminen nyt kertoo? Timo Jaatinen. No kyllä se kertoo siitä kovasta työstä, mitä yrityksissä on tehty. Tässä on hyvin raju 10 vuotta takana ja nyt kun Suomessa on esimerkiksi kilpailukykysopimuksesta riemuittu ja sen vaikutuksista, jotka eivät itse asiassa vielä edes näy, niin pitää muistaa, että metsäteollisuudessa tällaisia kilpailukykysopimuksen kaltaisia tuottavuuden parantamisia on tehty liki vuosittain. Eli kyllä tässä on iso savotta takana. Jyrki Ketola, mistä tämä yhteinen menestys nyt kertoo? Kyllä se kertoo juuri siitä, että siellä on ollut todella kovat kulukuurit, siellä on leikattu henkilöstöä, on haettu säästöjä kaikesta mahdollisesta, tehty pieniä pullonkaulainvestointeja. Ehkäpä vielä niin, että metsäteollisuuteen ensimmäisenä UPM toi selkeästi kassavirran ja lähti kassavirta edellä kaikkeen, mitä toimintaa tuli. Ja nyt ollaan päästy eteenpäin ja metsäala taitaa olla ensimmäinen metsäteollisuus, joka kykenee investoimaan tällä hetkellä kunnolla uuteen Suomessa. No metsäteollisuushan on meneillään merkittävä maailmanlaajuinen murros. Se me tiedetään, kun painopapereiden kysyntä on vähentynyt kehittyneissä maissa jo toistakymmentä vuotta. Timo Jaatinen,
Miten hyvin suomalaisyhtiöt ovat selvinneet tässä rakennemuutoksessa tähän mennessä? No kyllä, Suomessa on tehty yrityksissä paljon hyvää työtä ja en minä nyt niin huolissani olisi siitä, miten nämä yritykset pärjäävät. Enemmän olen kyllä huolissani siitä, että miten Suomi pärjää ja mikä Suomen kilpailukyky on. Että silloin kun kysymys on globaaleista yrityksistä, niin näitä tuotteitahan tuotetaan joka tapauksessa. Tilanne on kyllä hyvin erilainen eri tuotesortimenttien osalta sitten, että meillä on näitä kasvubisneksiä, kuten sellu ja kartonki, joihin nyt investoidaan paljon, mutta sitten esimerkiksi painopapereissa meillä on edelleen laskeva kysyntä ja eurooppalainen pudotuspeli. Sahateollisuus on aika tiukilla, erityisesti korkean raaka-ainekustannuksen vuoksi. Eli ei ole tämmöistä yhtä metsäteollisuuden kuvaa. Ja kyllä silloin se kilpailukyky on olennainen ja ennen kaikkea se, että miten Suomi pitää tässä tilanteessa omasta kilpailukyvystään huolta. Niin metsäyhtiöiden tosiaan liiketoiminnasta jo puolet on Suomen ulkopuolella. Jyrki Kettola. Joo, kansainvälisyys tulee tähän yhä voimakkaammin mukaan, eli painopapereissa meillä varmaan tulee olemaan edelleen suuri haaste. Markkinat putoavat muutaman prosentin vuosivauhtia, paperikoneista otetaan yhä suurempia tehoja irti, ja sehän tarkoittaa koneiden lakkauttamisia. Lakkautetaanko niitä meillä vai muualla? Huomattavasti paremmalta näyttää selluloosan, kartongin, sahojen ja ennen kaikkea teknisen puun, eli tämmöiset niin sanotut kertolevyt, kertorakenteet, paneerit ja niin poispäin. Jos mietitään metsäteollisuutta Suomessa, se työllistää suoraan ja välillisesti noin 150 000 suomalaista ja tuo yli viidenneksen Suomen vientitiloista vuosittain. Miltä tämä metsäteollisuuden tulevaisuus nyt näyttää ja mitä kilpailuetuja Suomi tarjoaa tai sen pitäisi tarjota menestyvälle metsäteollisuudelle, Timo Jaatinen? Joo, tässä pitää ymmärtää se, että todella kysymys ei ole vain näistä alan omista työpaikoista, vaan tästä kerrannaisvaikutuksesta, joka on merkittävä sekä välillisen työllisyyden kautta että sitten näiden verotulojen kautta. Kyllä näistä kilpailutekijöistä lähtisin niin päin tätä kysymystä katsomaan, että me ollaan takamatkalla, me ollaan kaukana päämarkkinoista, että meillä on tämmöinen logistinen lisäkustannus näistä kuljetuksista. Ja sen takia, saari. Niin, me ollaan saari ja täältä kaikki pitää meriteitse viedä. Sen on oltava tietysti kustannustehokasta sen kuljetuksen, mutta myös sitten varmaa. Ja tästä sitten seuraa se, että meidän pitää olla muissa näissä tuotannon tekijöissä parempia kuin muut. Eli silloin tullaan työmarkkinoihin, tullaan raaka-aineisiin ja esimerkiksi energiapolitiikkaan, josta nyt viime aikoina on aika paljon puhuttu. Jyrki Kettola, sinne näet tilanteen. Joo, eli meillähän kilpailuetuja on ne tunnetut, joita aina toistetaan, eli toimiva yhteiskunta, vakaa yhteiskuntajärjestelmä, hyvä koulutettu työvoima, kaikin päin toimiva infrastruktuuri, sähkö, tiet ja niin poispäin. Ongelmana on tällä hetkellä juuri tämän verotuksen ongelmat, eli siellä pikkusen on heikkouksia, sitten panostukset tieverkkoon ja kyllä hieman huolestunut olen myös tästä koulutustilanteesta, että meillä voi huippukoulutus vähän kärsiä. Niin. Onko meillä tilanne nyt sitten metsäpuolella se, että meillä koulutetaan liian vähän osaajia tällä hetkellä? No kyllä siellä koulutuspuolellakin tilanne on todella se, että me tarvitaan tähän puun hankintaketjuun lisää osaajia ja myös tietysti oma ikärakenne on sen kaltainen, että myös teollisuuteen tarvitaan tulevaisuudessa työntekijöitä. Mä palaisin vielä tähän energia-asiaan, että se on aivan olennainen, että Suomi on siinä kilpailukykyinen ja tässä mielessä on aika erikoistakin, että meillä on viime aikoina keskusteltu siitä, että teollisuuden energiakustannuksia olisi varaa nostaa. Meillä ei sellaiseen ole varaa, koska näissä meidän täytyy olla pitkän kuljetusmatkan takia ketterämpiä kuin muut, ja me emme tällä hetkellä ole. Suomeen ollaan nyt rakentamassa uutta sellutehdasta Äänekoskelle, ja suunnitelmissa on myös kaksi muuta sellutehdasta Kuopioon ja Kemijärvelle. En lisäksi kiinalainen Kaini on rakentamassa jättimäistä puuta käyttävää biojalostamoa Kemi. Miten se on? Riittääkö kuitupuuta näille kaikille hankkeille? Stora Enso on tuossa muutama vuosi sitten perusteli Kemijärven sellutehtaan alasajoa juuri sillä, että puuta ei muuten riitä Veitsiluodon tehtaalle. Timo Jaatinen. Joo, tietysti tilanne on sillä tavalla mielenkiintoinen ja positiivinenkin, että pitkästä aikaa metsäteollisuus investoi jälleen tuntuvasti Suomeen. Ja tämä investointitaso on noin miljardi euroa nyt vuosittain ja tässä oli monta huonoa vuotta ja tämä on tietysti myönteistä. On käynnissä olevia investointeja, sitten on näitä erilaisia mainittuja investointisuunnitelmia, mitkä niistä sitten toteutuu, sen aika näyttää. Tämä on toisaalta kuitupuukysymys, mutta ei sieltä metsästä pelkkää kuitupuuta haeta, että sieltä lähtee myös tukit, eli kaikkineen tämä puun käyttö Suomessa tulee
merkittävästi lisääntymään. Ja se, että riittääkö se sitten, tässä on, tätä voidaan katsoa niin monella tavalla, aika usein puhutaan vain näistä metsävaroista ja tämmöinen laskennallinen riittävyys. Ihan yhtä tärkeä kysymys on sitten se, että lähteekö puu liikkeelle. Toki jos kaikki investoinnit toteutuisi, niin laskennallisestikin sitten haastettaisiin jo tätä kestävien hakkuumahdollisuuksien rajaa, mutta tämä teoreettinen tarkastelu ei riitä. Myös puu pitää saada liikkeelle. Jyri Ketola, sinä katsot tätä markkinaa tuolta metsänomistajan näkökulmasta. Metsänomistajat näitä selluhankkeita odottavat jo innolla. Minkälaista nousua kuitupuuhinnalle voi tuleville vuosille ennustaa? Jos ajatellaan ensinnäkin siitä, että minkälainen osuus meillä on kuitupuu kantohinta sellutonnista, niin se on hieman yli 10%. Eli tämä ei ole yksistään millään tavalla ratkaiseva. Sahoilla tilanne on aivan toinen, se on siellä lähellä 70%. Eli tässä pitää muistaa, että tämä olennainen ero. Todennäköisesti hintajousto tulee olemaan kohtuullisen pieni, eli tukin hinta tulee hieman joustamaan alaspäin ja vastaavasti kuitupuun hieman ylöspäin, mutta merkittäviä hintasuhteiden muutoksia ei ole odotettavissa, eikä myöskään tason muutoksia. Että se on kysymys siitä, että kysyntää on, että se on niin hyvä, että näitä hankkeita on vireillä. Ilman niitä ne voisi olla toinen, mutta mitään semmoista, että kuitupuusta alkaa saada nykyistä huomattavasti enemmän, niin semmoista ei ole näköpiirissä. Pidän sitä hyvin epätodennäköisenä. Otetaan tämä yksinkertaistettuna Suomen metsistä. Puuston poistumaan noin 70 miljoonaa kuutiometriä vuodessa, kasvu noin 105, ehkä hieman yli. Eli meillä on kasvu yli 50% poistumaan suurempi, niin sellaisessa markkinatilanteessa ei ole odotettavissa merkittäviä hinnanmuutoksia. Suomessa on yli 600 000 metsänomistajaa ja metsien suosio sijoituskohteena on kasvanut aika nopeasti viime vuosina. Jos tämmöinen metsätilan ostaminen nyt kiinnostaa, niin mihin seikkoihin sijoittajan tulisi tässä kiinnittää huomiota, Jyri Ketola? Minkälaisia neuvoja antaisit? No, yksinkertaistetaan asiaa hyvin paljon. Kannattaa ostaa hyvälaatuisia havumetsiä, kasvatusmetsiä, eli niin sanottuja nuoria varttuneita kasvatusmetsiä rehevilta maapohjilta. Mitä kannattaa välttää? Karuilta, soilta, pieniä taimikoita tai lehtipuupusikoita. Siinä oli äärimmäisen lyhyesti kartoitettuna asia. Ja suomalaiset metsätilat on aika pieniä. Tilojen keskikoko lienee siinä 30 hehtaarin hujakoilla ja yli 100 hehtaarin metsätiloja on vain 5%. Minkälaisia haasteita tämä Suomen hyvin hajautunut metsäomistus sitten asettaa metsäteollisuudelle, Timo Jaatinen? No kyllä se haaste on, eli juuri kuten aiemmin sanoin, niin puun kysyntä tulee lisääntymään kiitos näiden investointien ja vastaavasti meidän metsän omistus valitettavasti pirstaloituu edelleen siihen. Nyt joitakin toimenpiteitä hallitus on suunnitellut, mutta ei ne riitä tätä kehitystä kääntämään. Erityisen huolissani olen tästä perikuntakysymyksestä, että meillä valitettavan usein metsät siirtyvät sitten vasta perinnönjakovaiheessa eteenpäin ja silloinkin aika usein aika iäkkäiltä varsin varttuneille ja se into sitten tehdä puukauppaa voi olla vähäinen tai sitten se metsäomistus menee pienempiin osiin, jää jakamattomaksi perikunnat. Näille pitäisi nyt seuraavassa vaiheessa tehdä jotakin. Se on niin kuin se iso ongelma, että tulee paljon sellaisia metsänomistajia, jotka eivät sitten miellä sitä enää aktiivisesti. No, jos ajatellaan nyt sitten tätä tämmöistä metsäpalstaa sijoituskohteena, niin minkälaista vuosituottoa siitä voi sijoittaja odottaa ja miten tätä tuottotusta voi sitten nostaa omalla toiminnalla, Jyrki Ketola? No, vähän aikaa sitten oli vielä aika helposti saavutettavissa noin 5% tuottoja, kun tila nosti. Nyt alkaa olla 3-3,5% haastava, eli metsätilojen hinta on noussut sitä mukaan, kun korot ovat olleet pitkään matalalla. Haetaan uusia sijoituskohteita ja metsä on hyvin, hyvin vakaa. Voi sanoa niin, että Suomessakin sitä on uhannut viimeisen parisadan vuoden aikana oikeastaan vain se, että entiseen Neuvostoliittoon nykyiselle Venäjälle jäi joltakin metsäomistajilta maata, eli tämä on hyvin vakaa sijoituskohde. No, miten sitä voi parantaa? Kyllä se on yksinkertaisesti hyvä metsäänhoito, eli tasaisesti hoidetaan hyvin, kasvatetaan sieltä havupuuvaltaisia metsiä, joissa toki kaikki luontoarvot huomioidaan. Mutta ihan samaa mieltä, että perikunnat ovat tässä yksi merkittävä ongelma ja niiden jälkeen tulevat yhtymät. Siellä monesti metsähoitotyöt lyödään laimin. Juuri näin. No, joka vuosi saamme lukea uutisista, miten myrskyt on kaatanut puuta Suomessa. Miten kannattaako tämmöistä metsäpalstaa vakuuttaa myrskytuhojen varalle ja
mitä tätä vakuutusta ostaessaan on syytä sitten huomioida? Minkälaisia vinkkejä annat? Niin, Jyrki. Joo, jos lähdetään yksinkertaistamaan taas asiaa voimakkaasti, niin metsänomistajilla on kaksi perinteistä tapaa. Joko vakuutusta otetaan tai ei oteta. Silloin otetaan iso riski, kun sitä otetaan ollenkaan, jos palsta on vähänkin isompi. Sitten kun otetaan, otetaan se oikein pienellä omavastuulla, jolloin vakuutusmaksu on korkea. Tyypillisesti metsänomistajalle ei ole suuri ongelma, vaikka siellä on hieman isompi omavastuu. Siis sillä saadaan vakuutusmaksua alas. Sitten toinen merkittävä asia, kun puhutaan myrskytuhoista, on se, että useilla metsänomistajilla on useita palstoja aika lähellä toisiaan ja tiloja. Ja vakuutuksen on siinä kohtaa suuri ero, tuleeko joka tilalta yhdessä myrskyssä oma vastuu. Jos on vaikka 5 tilaa ja kaikilta tulee yksi oma vastuu tai joku toinen vakuutusyhtiö ottaa vain yhden kerran oma vastuun, niin korvausero on suuri. Just näin. Tähän kannattaa kiinnittää nyt huomiota, kun tätä vakuutusta lähtee ottamaan, että siinä tuo oma vastuu on sitten semmoinen järkevää, ettei sitä vakuutuksia tule sitten liian kallista suhteessa tähän tuottoon, jonka tästä sijoituksesta tulee saamaan. Tässä kohtaa kiitän keskustelua tästä aiheesta ja nyt tyypilliseen tapaan mennään katsomaan tuota markkinaraalin salkkua, miten se on tässä kehittynyt elokuusta, kun tätä ohjelmaa aloitettiin. Eli huomataan, että raalin salkku on jäänyt tuonne nollille, kun vertailuindeksi on noussut 3% ja viikon kehityskin on nyt sitten hieman negatiivinen tuohon vertailuindeksiin nähden. Salkun koostumus on nyt tässä. Ja vaikka siellä yksi osake onkin tuottanut viikossa hyvin, niin sitten on vähän alavireistä tuo muu kehitys. Jyrki Ketola, sinä olet luvannut tehdä salkkumuutoksen tänään. Mikäs näistä osakkeista nyt sitten vaihdetaan? Perinteinen ohje on, että jos et ymmärrä bisneksestä mitään, niin pysy poissa. Ja QT Group on minun osaamisalueelta niin kaukana, että pois. Ei sen takia, että se on mennyt miinukselle, vaan tunnen todella huonosti yhtiön toimintaa. Mitäs QT:n tilalle nyt sitten voitaisiin ajatella? No kun aiheena oli tänään metsäteollisuus, niin ensinnäkin pitää onnitella UPM:n ja Stora Enso. Stora Enso omistaja. Kurssinousu oli eilen vahvaa. Stora Enso on jäänyt mielestäni arvostuksessa alas. Siellä on tehty isoja investointeja. Siellä Varkauden kartonkikone lähtee käyntiin ja ennen kaikkea Kiinassa nestepakkauskartonkikone. Kun ne ovat täydessä käynnissä, niin siellä tulos nousee huomattavasti ja siitä syystä Stora Enso ja sieltä Ärsari. Näillä ohjeilla mennään eteenpäin. Oikein paljon kiitoksia vielä kerran.